Oikein hyvää maanantaita ja uutta viikkoa. Mulla on vielä työt tässä tietokoneella kesken, mutta just äsken mun kännykkä tuli bling ja ilmoitus, että mun tuubiresorit on tullut tuohon lähikauppaan ja nyt mä yritän ihan satalla syyssä nämä tekstitykset saada tänne, jotta mä saan laittaa oikein se tuubiresori ja laittaa asuntovaunuun. Työt tehty taas ihan hirveällä kiireellä toi tekstittäminen. Mä oon lähdössä hakeen Kiiaa, meidän pitää käydä yhdessä paikassa ja sit hakee se... Mitä mä menossa hakee? Tuubiresori. Täällä oli limsa halavalla. Tämmöistä testiin. Siis tämmöinen. Älä viitti. Siis tää on just, mä just Kiialle sanoa, tää on just tämmöstä, kun munkaan lähtee kauppaan. Sieltä tarttuu sitten, no nyt 3 kertaa 6 tölkiä limsapäkkiä ja ehkä 1 tupla otettiin puoliksi. Mutta nyt, jes, mun tuubiresorit. Tää mun nyt heti, ottakaa, Kiian kanssa, Kiian mielessä tää oli ihan supertyössä paketti, kun se kysyi multa, että mitä täällä on. Sitten mä olin vaan silleen, että nyt tuli nykyään, kun mä oi vitsi, tää on kyllä nyt teipattu niin hyvin, että mä en varmaan saa tätä kyllä auki. Ei, mitä tää on näin? Missä sä oot oikein ilmoittanut? Ompelukankaat.fi. Sama paikka, mistä tuli ne meidän tuubiresorit siihen meidän sohvaryhmäänkin ja ne on ollut hyvät. Tuli vaan pikkukuva. Yes. Yes, yes, yes. Niin kato, sehän näkyy tosta läpi. Tähän on vähän niin läpi. Yes, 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 yes. Kattakaa. Mä tein hienon pätkää äsken, mulla oli tässä tää ja sit mä kaajoin tätä lipskaa tähän ja mä maistoin tätä ja arvostelin ja sitten mä rupesin katsoa, että jaa, mulla ei kuvannut ollenkaan, mutta maistettiin Kiian kanssa tätä. Molempien tuomio on se, että ei tää kyllä oikeastaan niin kuin limelle maistu. Mä oikein tiedän, että ihan hyvä. Taisi olla vaan vähän kylmempää, mutta... Minä olen tullut eväitteni kanssa tänne. Puolikas tupla ja kokista. Siinä on kankaat. Ja nyt aletaan hommiin. Sen verran oppinut näissä diuhommissa, että ota aina kuva ennen kuin purat. Nyt mulla pitäisi olla oikein kokoinen pala. Sitten vaan tää pitäisi nyt jollain ilveellä saada hyvin laitettua tonne. Nyt täytyy sanoa, että nyt on kuulkaa niinku taisteluvoitto. On hyvin lähellä, että toi DC-fiksi ei ollut siis mä olin ihan oikeesti mä en valehtele. Mä olin näin lähellä, että mä revin sen tosta irti. Toi oli ihan hitsin vaikea saada lähöilleen tohon, että se lähtee suoraan. Näin lähellä, että mä en tehnyt sille ja nakannut menemään. Mut sit kun mä ajattelin, että mä vielä kerran koitan. Ja mä kerran kokeilin. Ja nyt se on siellä seinässä. Mulla on vielä viimeistelyt tuolta kesken, mutta mä sain sen. En antanut periksi. Hyvä minä. Ensisilmäys kauempaa. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Vitsi, tästä tulee hyvää. Nyt on siistitty nuo reunat ja sit mä laitoin noi ruuvien suojat takaisin tonne paikoilleen. Peräseinä on valaamissa. Sitten mä ajattelin, että mä laitan myös tällä samalla. Mulla on kapeampana niin ton välin ja ton välin. Mä veikkaan, että tulee aika kivan näköinen. Ja sitten tää tuubiresori. Tää ei nyt ihan ollut, tässä on ollut ehkä vähän niinku sit kuitenkin harmaamman sävyinen. Mutta on toi nyt parempi kuin se sininen. Ja mähän voisin viettää koko päivän täällä vaunussa, mutta nyt täytyy keskeyttää ja pitää lähteä tekemään ruokaa. Ja sitten treenikuskaamisia ja jne. Ei mun tarvinnutkaan tehdä ruokaa. Petri teki. Mä kävin nakkaamassa Nella ja nappasin yhden
keksin suuhun. Ja nyt mä kerran nuo lamput takas tuohon paikalle, niin saa laittaa lämmöt tänne päälle vähän miellyttävämpisti ja alkaa näitä reunoja laittaa. Äkkiä kylmenee. Pikkusen tuntuu ehkä pahalta tehdä heti reikä tänne, mutta ei se auta. Ei se auta. Mietin, kun olisi tehnyt väärään kohtaan. Upsis. Lamput on siellä. Nyt on totuuden hetki. Painetaan täältä virrat päälle. Katsotaan, syttyykö valot. Yes! Toiseen ei syty. Ja nyt mun täytyy sanoa, että mä en muista, että onko tosta lamppu palannut vai onko siinä ne liitokset lähtenyt. Tarkasti nuo liitokset niin oli kiinni. Eli tästä on vaan siis lamppu palannut. Täytyy ostaa uusi. Otetaanpa saman tien irti tuolta. Niin nääkin olisi kiva päivittää vähän semmoseen niinkö omaan tyylisemmän näköiseksi nämä, mutta ne ei nyt ollut laskettuna tähän tuunausprojektiin, niin tehdään ne vaikka sitten ensi kesänä. Kattokaa, miten näistä tuli 1 000 000 kertaa paremman näköiset nyt. Nyt mä roudan nää tonne asuntovaunuun ja sit mä pähkäilen, että mitenkäs minä kiinnitän ne sinne. Tän ruuvin mä mun mielestä tuolta irrotin, mutta tää näyttää ihan hirveän pitkältä. Niin katsotaanpa, jos tässä olisi joku vähän niinkö maltillisemman. Mä luulen, että se ei tarvi ihan noin. No? Joo, mennään. Nyt mä tarvin eri kokoisen tuon. Mikähän tuohon nyt sopisi? Kokeillaanpa sopii. Saako näistä ottaa kuvaakin? Näistä korteista. Mistä ottaa kuva? Niin, näistä korteista. Korteista? Niin. Saako? Mä en nyt ihan ymmärtänyt, mutta... Saako tästä painaa? Noin. Nyt sitten mietitään, että mitenkäs mä saan... Periaatteessa mun pitää laittaa nyt vielä toinen tähän, eikö toinen ruuvi vielä? Koska muutenhan... Oletko sä nuo kaikki? Joo, kyllä mä varmaan joudun ne kaikki laittaa, mutta mä nyt mietin, että miten mä saan tän nyt telekoneoperaatio, mutta uskokaa tai älkää, mä sain kiinnitettyä nuo sivupaneelit tonne seinään. Molemmat on laitettu. Yhtään ruuvinreikää ei ole tässä etupuolella tuossa niinku tuupiresorin päällä. Mä sain sen verran kitkuteltua tätä kangasta, että joka tommoseen tukipuuhun niin mä laitoin 2 ruuvilla kiinni. Pysyy siinä. Tekis mieli vielä laittaa tonne noi DC-fiksit kans, mutta mä luulen, että se on ehkä toisen päivän homma. No niin, tämä alkaa muodostumaan. Kattakaapas tätä. Mulla on täällä tämmönen työmieskaveri. Kattakaa. Jei. Ja Almakin. Almakin ja mun työmieskaverina. Onko Alma sun työmieskaverina? No niin. Täällä onkin paljon hommia. Petri tuli kotia ja otti Rasmuksen tonne sisälle. Nyt mä vielä vähän siivosin tässä vaunussa ja nyt ihan vaan istun ja fiilistelen, kun tää alkaa muodostumaan. Voin kertoa, että näkymä tästä tuonne on tällä hetkellä
pikkasen paljon kivempi kuin aikaisemmin. Oi, ihanaa, kun mä pääsin eroon siitä ruskeasta peräseinästä. Nyt joku kivat lakanat tohon. Ja hei, nyt kertokaapa te, mä luotan teihin. Minkälaiset sivuverhot mä nyt tähän laitan? Nää lähtee pois, nämä valkoiset jää tähän keskelle, mutta minkälaiset sivuverhot? Mulla jotenkin ei ole nyt niinku yhtään, nuo tyynyt mä toin tuohon vähän niinku, jotenkin mulla tuli semmonen, että nuo voisi ehkä sopia tänne, mutta en tiedä. Mutta minkälaiset sivuverhot te laittaisitte tähän tilaan? Mulla ei ole niinku mitään ideaa nyt, että minkälaiset. Pitäisikö ne olla sitten, voisiko ne olla vaikka jotain vaaleanpunaista, tai voisiko ne olla vaikka tätä kangasta, tai pitäisikö ne olla tummemmat vai vaaleet, yksiväriset vai sitten, vitsi tää on kyllä kans. Mitä mä teen? Revinkö nämä kaikki irti ja pistän semmosen puurimaan vaan tonne, mistä laitan sitten verhot. Teki semmoset lenksuverhot ja laittaisi verhot niistä roikkuu. Mulla pikkasen niinku menee käpy tähän. Tähän ei nyt sovi niinku yhtään tähän. Mä jämähin tähän sängylle, mä varmaan puoli tuntia maannut tässä jo. Mä aloin vastaamaan teidän kommentteihin tämän päivän vlogiin. Kiitos todella paljon siis kaikista vinkkeistä liittyen tuohon It Cosmeticsin peitevoiteeseen. Mulla meni ihan tunteisiin, kun mä kokeilin sitä. Mulla oli niin suuret odotukset sitä peitevoitetta kohtaan. Ja sitten kun mä laitoin sitä, niin se näytti ihan hirveältä. Ja mä oon kyllä nyt vahvasti sitä mieltä, että se olisi pitänyt olla sävyä vaaleampi se peitevoide. Jotenkin musta tuntuu, että se ei, kun joku oli laittanut, että sun pitäisi laittaa niin meikkivoide sinne alle, mutta kun mä nimenomaan haluan käyttää pelkkää peitevoidetta vaan niin kuin tummille silmänalusille. Ja kun mä laitoin pelkkää sitä uutta peitevoidetta, niin musta tuntuu, että mä niin kuin näin jotenkin, en mä tiedä, se sävy ei vaan. No, mutta ihan sama. Kiitos teille todella hyvistä vinkkeistä, mitä te laitoitte siihen. Ja mä ajattelin, että mä annan sille vielä mahdollisuuden. Mä nyt yritän ihan ensimmäisenä saada kostutettua nämä mun silmäaluset. Mä oon siis lyönyt tähän nyt parina iltana, kun mä oon mennyt nukkuun, käynyt iltapesuille ja mennyt nukkuun. Mä oon pistänyt siis silmän alusiin Nivean sitä oikea jankkia semmosessa sinisessä peltipurkissa. Vitsi on kuulkaa aamulla tuntunut ja näyttänyt silmäaluset hyvältä. Niin minä nyt semmoista kuuria on tässä ajatellut, että minä iltasella laitan aina Nivea kreemeä tänne silmäalusiin. Mutta joo, vastailin tässä teidän kommentteihin ja sitten ihan vaan niinkö fiilistelen tätä uudistunutta seinää. Meinasin, että olisin alkanut vielä laittaa tonne sitä DC-fixiä tonne, mutta en taida jaksa. Tässä myös vähän mallailin, että olisi se tässä aika kiva, kun olisi telkkari, niin tässä olisi aika mukava pötkötellä ja sitten katsella sängystä telkkaria. Mutta ne verhot, sanokaa, minkälaiset? Siis mä en tohon malta lähteä sisälle täältä. Mä vaan niinku venytän ja vanuutan ja mä kerran jo kävin ovella ja sit mä palasin takaisin tänne ihastelemaan tätä. Ei, nyt mä lähden. Hei huomiseen. Katsotaan, jos mä huomenna vielä jatkaisin sitten, että laitan tonne noin DC-fixit, mutta miten tää ilme muuttui? Tästä tuli ihanaa. Oi että. Petri muuten kävi tässä vaunussa, kun se tuli salilta ja otti rasseen tästä völjyä, niin tuumattiin yksissä tuumin. Tai itse asiassa hän sanoi, että pitäisikö tohonkin laittaa samaa lauta DC-fixiä. Ja mä luulen, että se voisi toimia tosi hyvin, koska noi reunat mua on kanssa niinku ärsyttänyt aina, kun ne näkyy tuolta. Niin mä veikkaan, että toi toimisi tosi hyvin tuolla ja sitten se jotenkin sitoisi yhteen ton etu- ja takapään. No niin, mutta tämmönen vlogi nyt tällä kertaa. Tää oli pelkkää asuntovaunun tuuskaamista, mutta en mä muuta tänään oikeastaan tehnytkään. Tuunailut jatkuu sitten, katsotaan jos ne jatkuu huomenna tai joku toinen päivä, mutta jatkuu jossain vaiheessa. Kiitos todella paljon kun katsoit tämän vlogin ja me nähdään huomenna. Moikka!